Moikka! Tervetuloa uuteen videoon. Mä vihdoin sain uuden tietokoneen, jolla mä voin pelata SSOta ja kuvata videoita. Mä nyt teen tämmösen videon, missä mä grindaan Mara-lemmikkiä. Ja tästä varmaan tulee sarja. Missä mä niinku pelaan tällä uudella käyttäjällä ja mä grindaan sitä Mara-lemmikkiä. Okei. Oli Turkissa. Se taas muutti sarja vähän aikaa sitten, mutta hän on sen jälkeen pienen matkustellut. Uskotaan vakakirinä. Tämä hurmaava kaveri tässä on hevoseni tähtiloista. Mulla oli antanut aika helpottunut ratsastuskokemus, mutta nyt on katsottuna ja haluan saada itse luottamukseni takaisin. Niin päätin osallistua. Kuinka siinä on hevosesi, Irina? Se on minun hevonen. Se on Jorgin lämminverinen, jonka eräs antelias tukijamme on ajoittanut siihen asti, että löydämme sille pysyvän kotin. Hän ei kuitenkaan ole vielä tykästynyt yhteenkään ratsastajan. Tällä saarella ei ole tapana pakottaa ratsua ja ratsastajaa toistensa kumppaneiksi, jos heidän välillään ei ole liiaa tunnessidetta. Se on totta. Kun heidät saaralaiset kertovat alituuteen, että ihmisen ja hevosen vajien side on täällä vahvempi kuin missään muualla. Olen itsekin alkanut uskoa siihen. Useimmat paikalliset väittävät teanrujuuden johtavan aideen lohdusta, mikä on joko jorkilaista taikauskoa tai ylenkorotusiasia, riippuen vähän siitä, kenen kanssa oikein juttelee. Hevonen on tänään kovin innoissaan. Mene sen luo Irina, sinä voisit saada sen rauhoittumaan. Ei ole ihan saatella. Joo, tosi kaunista. Tästä päivän vielä meidän ensi kohtaamisen kokousta. Kiitos. Onneksi alkoon, että meidän täytyy saada erinäköistä muistavan. Ihan ensimmäiseksi sinun on muistella tämmöisessä jälkeen. Okei, minäpäs minä osaan muistella siitä. Kaksi kuulostaa ihan selvästi yhtään. Minkä nimen aiot antaa uudelle ystävällesi? Minusta tämä kuulostaa hyvältä. Pidätkö sinä siitä? Hän varmaan tykkäsi sitä. Se on tällainen nimi. Sinä ja hevosesi koette varmasti monia seikkailuja joten. No niin, olet näin löytänyt hyvän ratsastusasennon. Oletko aiemmin ratsastanut hevoksen? Eli. Ei jättää hyvän asiat sinun tahtiin. Pitää olla hauskaa oppitunnin aikana. Tästä on tää hevonen nyt epäkämpinen. Joo, mä nyt sanon tätä mun hevoseksi, kun mä en nyt muista, että miten tuo sen nimi lausuttiin. Mutta joo, hän on hevonen. Näytät sellaiselta kaverilta, joka näyttää hyväältä hevosta, mutta mitä enemmän on syytä opetella ihan perusasioita, vaan tutustun kappaleeksi siihen, millaisia askelajia hän osaa. Otetaan harjoitustyydessä. Osaa. Hienoa, jos liikkuu täytyy osata myös pysähtyä. Ratsasta tänne ja pysävä ratusiin ohjaa sinne takaisin. Sinun ja hevonen avannuttaa tosi hyvää yhteistyötä. Kokeillaan seuraavaksi on vähän haastavampaa. Tämän aluksi sinun pitää toimia tuomaan solujua huomioon ja asettaa se tuohon pystyttämään esteeseen. Okei. Erinomaista arvoa seuraavaksi. Varmaan pitää pääsee sitten.
Seuraavaksi sinun pitää hypätä tämmöisiä esteen yli. Ja sinä ensin yli se, sinä yli sen jälkeen. Näiden tanssitteettauksesta maailmalla. Joo, tiedän. Haluan esitellä sinut ystävälleni Aleksille. Minulla on sellainen tunne, että teistä kahdesta voisi tulla hyvät ystävät ja ystävä. Joo. Okei. Joo, pidät hänestä varmasti. Hän saa minut aina nauramaan niin lujaa, että tikauhan. Pystytään parhaillaan esteitä hevosapani. Menkää te 2 etsimään Aleksi. Tulen luoksenne vähän myöhemmin. En ehtinyt lukia. Ja kuitenkin hän on Linda eikä Alex. Ja Alex kohtaa säilyttää hänet, joo. Aidanin nimeä Alex. Olet melkein puolivuotiaaksi. Siitä saikkulit mennä kirjassa, vaikka minä saavuin naiseni. Eihän. Hyvä. Älähän nyt Alex, mun ei Linda. Tätä lukea, mitä tulee katomaan. Amen. Olemme tavannut, hei. Olla. Milloin oikein ehditty tavata? Mamma. Päivää sitten. Mamma. Arvointa. Irma ei ole tänne ennen ollut. Mä tuo nostaa jonkinlainen yli. Että hauska tavalla. Hauska tutustua Irma. Sinuakaan ei ole näkynyt pitkään Aliisa. Olen ajattelemaan ratsastusleirille. Tällaisethan kaipaavat arvotuotua tuokkimista ja sukemista. Ja Lindan piti liittyä seuraani, mutta hän jämätti taas lukemaan kirjoja. Siksi tehtävinä kuuluu myös hänen herran äänisensä. Kiitos. Haluaisiko tutustua teihin? Alas voi välillä olla kovinkin innokas ja Linda jaa usein hyvän tarinan lumoihin, mutta he ovat silti parhaita ystäviä, joita voisin toivoa. Oli mitään oli. Kyllä ilmoituksella vihdoin. Sanat sinullekin. Hetken. Joo. Meillä muilla on vielä vähän tekemistä Irina. Voisitko hakea ruokaa grillattavaksi, jos annamme sinulle rahaa mukaan? Joo. Tuo rauttias tässä lähdistä valita ihan mitä ruokaa haluat. Osta ruokaa kuudelle Maria. Siis hakeudutaan katsotaan enemmän kulaarittiin hoitoja. Sakkoon ystävämme Anna. Ei, mitä vitsi. Niin siis. Mitä ruokaa, mitä tämä on? Tämä onnistuu todella hyvältä muistuksena. Tänään koketaan oikea juhlaateria.
Kiitos, että hait onneksi. Mamma. Tavoite on fyysinen. Hevonen pitää varmasti siitä, että juuri pelkää kohden sen kanssa. Tulee urinaatio vuokon alakomission päivästä. Hukutaan aikaan meidän istusseuraa. Niin, joku vielä. Kassasortti valanne ja kaikki ovat paikalla. Hei, minä olen Annika. Tänään tässä on tehty lähentämään kilpailua oleva katsastusopettaja. Harjoittelen ensiöistä kysymyksessä kilpailukunnossa ja ensiöitellään hyvässä kunnon kisaa. Mamma. Miten jaksit Kirmi? Muistutaan sinne ihmistä sanoista, kun varmasti on ollut aika kipeänä. Viisat, jos kuinka on ennen viikkoon, niin tutkato. Minä olen nyt nukkumaan ja yritän sodaksi näkmäsikäsi. Välillä ollaan. Järjestelmä on tosi hyvä. Metsäpäistä on mukavaa, että lähtee muutamaan. Täällä kauniita unia. Niin, nyt me nähdään kauniita unia. Siellä on missä minä olen. Mä eksinpä minä ja käytin olla. Sitä ei haluta, että seuraan sitä. Seurataanpa sitä. Se. Kyllä. Joo, niin todella kauniita unia. Huomenta Elina. On uusi päivä ja uudet pujennut. Okei. Syödään aukalla leirinuotiolla yhdessä muiden kanssa. Mennäänpä syömään. Huomenta Elina. Irina. Totta vitus. Ja nyt on todella hyvin. Nyt vähän väsyneitä. Näin tosiaan, niin kävin puhuttua kuolessa päivänä tosiaan raksasmassa metsässä. Että sitten mitä asioita. Ihan se hyvin. Tuo kuulosti tosi erikoiselta. Lähtikö sinne kohdassa? Ei tarvitse. Mutta usein tulee pidämään. Se on mulla työläs mielipiteitä.
Tai sit nähdään sit tunnihahmoja, jotka ihmisiä. Voi juuri, että kaikki olette unessa. Joo. Aina sielläkin oli näitä kaikka olla. On täällä selvillä aika yhteistä ratsastusplottista. Mikä on taas katsoille. Ja siis nyt tämä lovaantokamusiikki, joka tuossa tulee. Lähdetään hyppimään esteiden yli. Se kuuluttaa näytöksen mukaisesti. Katsasta edellä hyössä kirjoja. Näillä minä tulemme sinne perässä. Okei, nyt etämyyti. Minkäpä menee? Yksi otaan. Hyvytä minua, kun olet valmis lisäämään, eikä ole. Vittu mä en osaa puhua. Kokeilepa rakentamaan kilparataa. Tässä kilpailussa ei tarvitse stressata. Isossa yleisöllä on vain useattain muistutusta asioita, joita pulssorimaan on saattu tuulenaan teitä. Joo. No joo, ihan kiva, mutta kyllä kilpailussa pitää ajastin olla. Olet nyt pistänyt pystyyn pelkkää hopiratsastusta, Maria. Tehdäänpä juttuja kunnolla. Ei. Joo, just tuossa. Joo, lupataan meikä hevonen. Paperi on suitsia. Ei. Anteeksi nyt vain, mutta voisiko laittaa ne suitsit päähän? Kiitos. Joo. Okei, kokeillaan minun rataan, jos se otetaan aikaa. Minun tehtäväni täällä on opettaa, miten palkintoja voitetaan. Ok, tehdään tässä hänen pitäänsä. Ei kyllä näytä ihan hyvältä. Ollaan aloittelijoita, niin ei myös opettaa. Lähdimme sinä hevosesta hyvin yhdessä. Irina, mulla on kauan tunne, että näet punaisessa silmin erään paikallisen maamerkin. En ole ihan varma asiasta, mutta mennään mökkien takana olevaan metsättyön katsomaan tunnistaista paikkaa. Mennään. No, ei varmaan paljon. No, uskoitaan. Voitaisiin mennä kiertoon metsään. Näyttääkö mikään tällä tutulta? Anna vastuusi ohjata sinua, katsotaan teollistukseni paikasta. Joo, kyllä näyttää tutulta. Ja tuolla oikein. Tässä on kanssa vielä ollut. Tämä näyttää odottaa monessa
tämä uusi alustamatta maailmassa itse. Remmuutista. Kriittisestä jumalanperästä, joka kamppailee pahaa-oikeukstaan. Se on tarina uhrauksia ja vanhuspailusta vastaan. Äidin on näiden maiden jumalatar, luovan elämän ja hevostuota, ja näillä main elää joukko tietäjiä, jotka ylläpitävät hänen tarinansa. Tämä Reino-kyvi kuuluu. No. Sinun ei juuri nyt tarvitse tietää ihan kaikkea, mutta voit olla varma tästä. Reino-kyvi on hyvyyden toivo. Kenties sinut kutsutaan vielä palvelemasta, tai kenties kyvi suojelee sinua. Mutta tänä päivänä kuulet vielä lisää osaisuus eettisessä kamppailussa. Okei. Jos kyse siis on muistakin pelkästä tarinasta ja olisi muistettu juttuun, hyvä siis näin niin kuin sulla olisi totta mitään. Joo. Kerran asiasta muiden kanssa. Ok. Asiasta on takaisin muotille. Eihän mä pikkupiähkin pitää sen kanssa. Mä oon laiskaa. Aha. Haluatte varmasti kuulla tästä. Metsässä tapahtui jotain outoa. No hui. Muistatteko sen auran unen, jossa Irina kertoi? Hän näki unessaan saaren riimukiven. Linda, olisiko se uni voinut olla näky? Sinä se osaat viitsa, Kalisa. Mehän vain pelleilemme, Irina. Tällä ei ole mitään niin vähän tätä kerrottavaa. Ei ole. No ei tarvitse esittää mitään, Irina kuuli minulta jo hieman Jorvitin tarinasta ja selitin, mihin hänen outounensa minun mielestäni liittyy. Mitä kaikkia Linda kertoi, Irina? Reenattu tietä ja jumalattaria olemassa. Älä hermostu, Anne. Kerro vain pienen yhteenvedon. Joo. Irina on kenties sellainen ihminen, joka aistii kaikkien mystistä energiat tai sitten juttuun liittyy jotain muutakin. Se selviää vain ajan myötä. Keskitytään nyt vain tähän hetkeen, mitä seuraavaksi on ohjelmassa, Maria. Perussusen oppikuntis ovat päättyneet, joten kaikki kurauksesta ihan vapaasti sillan yli Morandi ja sen tableille. Asun Morandissa itsekin, joten minun mielestäni se on tietenkin Jorvin paras paikka. Okei, meikä saa tämmösen hienon takin. Muista pitää varasiirin. Laita ontosin pahaksi enteeksi, mutta oli miten oli. Mä suojelemme sinua ja pyydän näitä paria kaveriammekin tekemään samoin. Lähden pian esiintymään muualle, mutta toivottavasti minun syyspäivä jäljellä. Totta kai me tapaamme. Katsostaan miten se Irina. Mutta jälleen muutokset tässä on kartta, mutta oppilaitoja tavallaan merkitty jotakin noita paikkoja, joten siitä on varmasti hyötyä, jos se kerrosmaan. Joo. Minun kartta nyt tästä on. Joo, okei. Näkyväksi. Siinä on aina kiva palata. Tervetuloa Morandiin. Terve. Okei, mä sain tän hienon takilla tapaamisen päälle. No vaan pieni takki.
aika rumaa taktiikka asiassa, mutta on se ihan hieno. Tuomas ja hänen poikansa Juuso johtavat maahanmuuttajia ja Juuso odottaa sinua sisäpihalla. Hän voi kertoa sinulle, miten hevosia hoidetaan. Hän tutustumaan Juusoon. Ja hän on siellä. Hei, olet varmaan uusi tulokas. Joo, mitä on. Minun nimeni on Juuso ja sanottu, että sinun nimesi on Irin. Hauska tavata. Haluankin tallella jostain hyvinvointia on muu asia. Haluan omistaminen on ihan eri juttu. Polkupyörän tai jalkaomistaminen. Toinen on elävä olento, johon viedään tunnessia. Mitä nämä vietot aikaa hevosen seurassa, sitä selkeämmin huomaat, minkä paljon annettavaa teillä on toisillemme. Kerrot aluksi läpi, voidaan tehdä yksi asia. Joo. Näin. Puhua. Ai jonkun ihmisen kanssa, mutta mä en se haittaa. Joo, okei. Okei, puhdistaa hänen käsitettä. Okei, sitten ruokitaan hänen. Syö. Joo, okei. Okei, sitten otan hevosen. Okei, nyt hän tanssii erittäin kauniisti, wow. Okei. Joo, hän on todella iloinen ja silti aivan helvetin hias. Joo. Hei. Mainiota, Irina. Kun hevosta hoidetaan joka päivä, se pysyy terveenä ja iloisena ja jaksaa juosta nopeammin. Jos et hoida hevostasi joka päivä, siitä tulee hidas ja surullinen. Olen ihan varma siitä, että hevonen saa sinulle parasta mahdollista. Heinää voi ostaa monesta eri kaupasta ja erityisesti tallien läheltä. Osaat varmaan jo täyttää ämpärin kaivasta, mikä ei tietenkään maksa mitään. Jos haluat, voit ansaita shillingejä auttelemalla Morlundin tallien väkeä hoitopuuhissa. Ilmoittelemme tarjolla olevista töistä tallien luona olevalla ilmoitustaululla työluottelua täytetään joka päivä tai nyt tätä onnistumaksataulu vaikka päivittäin. Miten olisi Morlundin päiväkirjaa laittaa sen itselle? Saana näistä kaikista mitä. Samoin mitään. Ensin. Koska sinä ja hevosesi olette valmiit haasteeseen. Ne nimittäin lähettää minultaan kiusattavaksi. Jee. Kaupojen lähellä on pieni hevosaka. Ratsusta sinne ja tuta siellä Lottaa, joka on yksi ilmeisesti ratsastusverojohtajista. Ja Lotta osaa olla vähän mikä sitten siitä. Pyydän Lottaa selittämään, mitä Morlandissa ja järjestyissä kilpailussa toimitaan. Joo, kyllä mä tiedän, missä se on. Joo, mennään. Ei, mitä? Älä opeta. No Kyllä, minä olen Lotta. Anna kun arvaan, jos lähdetty sinne tänne opettelemaan ratsastuksen perusteita. En ihmettele yhtään, sillä koko Morlandin tallien väkivalta on nyt perusteisesti kohta. Ensimmäinen oppikunta on parhaat ratsastajat pääsevät kilvosten jäseneksi. Jos haluat liittyä kerhoamme, sinun on ansaittua paikkasi.
Tänään oppitunti harjoittelee viimatusta. Kilpailut vievät edustajien taitoa, kehittävät ja kehittävät oppimiskäännikäviskosta. Ennen kolmannen oppitunnin aloittamista haluaisin nähdä, millä tasolla sinä ja käheposessa olikaan. Haluan vain sanoa, että sen helpottaa päivää, mitä ei pakkoa. Siis tuo, minkä okei, kun ei saa mitään kaikkea. Sinun täytyy todistaa, että tiedät edes suunnilleen, mitä Herran selässä tehdään. Me ei jätä tämän kaikki peruskauraa. Osaan tehdä. Käynti ravilaukea kiitolaukaa teposen 4 perustusanaskelua ja kastaanpa pystyttä ylläpitämään eri askelua, jolla pitää vaikka 5 sekunnia. Miksi muuvisin nämä maailmat? Kyllä yhtä osaan tehdä tämän mahdollisesti. Ei ole mitään aivan tätä. Tähän. Ei hassun vaan. Vähän oikeastaan niillä. Näin tuli aloittelijoilta. Siinä ei hevosessa suorattaa hyvä paikallikko. Nyt voit toki jäädä hevosakaan ja ratsustella kaikessa rauhassa, mutta jos haluat niitä minuttä joudut ratsustuspiireissä, sinun on pyrittävä parempaan. Kolmas oppitunti pyri aina parhaaseen mahdolliseen saavutukseen. Parhaasta saavutuksesta puheen ollen, Marketille minun täytyy valmistautua kovaan kilpailuun. Kerran toinen johtaja Tanja voi jatkaa opastusta tässä. Hei, sinä olet varmaan se uusi tyttö, josta kaikki puhuvat. Minun nimeni on Tatjana, mutta ystäväni kutsuvat minua Tanjaksi. Tervetuloa Jorvikiin. Toivottavasti Lotta ei pelotellut sinua ihan perin pohjin. Hän on hieman ankarauisille tulokkaille, mutta ei tarkoita mitään pahaa. Hän vain suhtautuu ratsutukseen tosi vakavasti. Sen vuoksi Lotta vaati, että ilaiset auttavat uusia ratsastajia harjoittelemaan muillaan tarleilla. Hän kutsuu sitä hyvän tekeväisyystyöksi, mutta minusta tuntuu, että hän etsii salaa useita käskintiä irrokseen. Puhutaanpa nyt heti kilpailusta. Jatkossa kaikki harrastavat ratsastamista, joten saadaan löytyy kisoja yllin kymmenen. Kilparadoilla harjoitteleminen on mainio tapa harjoittaa ratsua joka päivä. Pääset nyt kokeilemaan yhtä perustason kilparadoistamme. Älä ota tästä mitään paineita. Kysymys on pelkästä harjoittelusta. Yritä ympäärikkaasti. Otan tää. Taidon sali. Ihmiset kiertolaiseksi aika hyvin. Etkö oikeasti ole ratsastanut tuolla hevosella aikaisemmin? Sinä hevosesi olette kuin nyt vuorot toisillemme. Jos haluat, että hevonen niin saat käytävän puolensa puhutaan aina harjoiteltava joka päivä. Kilpailu on järjestöllä, kuten esimerkiksi minulla on tapana tarjota kaikille joka päivä mahdollisuus harjoittaa hevosen taitoa. Jos mielessä tekee kilpailla, voit poiketa kilpailun luona ja tavoitella huippua sen niin monta kertaa kuin haluat. Kun tällä kilpailutaulua hevosesi ei kehity. Jokainen ratsastaja voi kuitenkin ansiota nauhoja ja parhaan ajan ratista näitä voivat saada jopa palkintoja rahoja. Oli tosi hauska tavata Irina. Hyvä hauskaa muurin talleilla ja muista harjoitella.
Alkaa nyt muusella meille juttaa asiaa. Tämä tärkeätä. Ei. Haluaisin, että tapaat isäni Tuomaksen. Hän ilahtuu aina tavatessaan uusia lapsista ja lähdetään pihamaalle. Isä on aina jossakin päin tältä. Ja niitä yleisille jos nämä ovat minun maitani, Kemppi. Sinulla ei ole oikeutta. Kukaan mukaan oikeuksia kaipaa, kun on rahaa ja vaikutusvaltaisia ystäviä. Oho. Tallinnutisku siirretään maan tasalle senkin kärkkä. Ei syytä huoleen, annamme sinulle aikaa siirtää luusi muualle. Tänä on. Mistä herra Kemppi oikein puhuu, isä? Kas, olin ikanahan se siinä. Jos sinulla oli hyvää rahaa, kertoisi sinulle tänne suunnitellusta tuottoisesta sijoituskohteesta, mutta koska olet varaton, jätän oppitunnin väliin. Ei vain, ei hymyillä, kun tavataan. Olen niin vihainen, että voisin vaikka kiroilla. Voi ihan mitäksi pahoittanut siitä, että näyttävän menettävän nauttini. Kaavelisani, kuka olisi ystäväsi anjuuta? Kuka vittu tuo oli? Hän oli herra Kemppi GD:stä. He haluavat purkaa Tallinnan ja rakentaa tilalle luksusasentoja, että minä aion estää moiset puuhut. Voisit jättää tämän pullan minulle ja mennä puhailemaan jotain muuta poikani. Minun on todistettu, että omistan nämä. Salotettaisiin jättiyhtiön tuomittelu. Pärjään hyvin hevosten kanssa, mutta paperien kanssa on vähän ongelmia. Tarvitsen hieman lisäaikaa, jotta löydän todisteita siitä, että omistan nämä näet. Yhtiö on pystyttänyt tallien ulkopuolelle GPS-laitteita. Jos sammutan näen niitä riittävältä, ehdin selvitellä asioita hieman paremmin. Oho. Vai että hevosen potkaisen, pitäisi takajaloillesi laitteiden luona hevoseni. Siitä seuraavaksi varmasti kunnon talle. Okei, no niin, mennään tekemään ilkivalta. Jee. Minäpäs tuli. Aika sepä. Se onnistui Irina. Olet nero. Yhtiön suunnitelmat hidastuvat hieman, mutta ei vieläkin tarvita lisää aikaa. Tiedätkö, mikä muu voisi hidastaa firman puhuja? Sähkökatkos. Oletteko sinä ja hevosesi valmiit toiseen pikkujehtiin? Totta vitus. Ratsastaa sepän pojan ohi kohti kukkuloita. Matkanvarrella on sähkökeskus ja kohtaamista ja kääntyy rakennussa työmaalle. Keskuksen sammutusvuohi on 3,8. Voin muistaa ehkä helpommin, jos näyttäisi näin. 30,8 tai 3008. Minä muistin päivämäärä 30. elokuuta. Nyt ymmärrän, miksi Tuomas hukkaa tärkeitä tietoja.
Joo, mistä vitusta se edes tietää ton salasanan, ihan mietin vaan. Joo, en tiedä. Se onnistui. Palataan nyt Tuomakselle ja kerrotaan asioista. Kuulen tänne asti, kuinka Kekkujemppi karjuu työntekijöilleen. Hihi, hän varmaan syyttää heitä kaikista. Vuodet huonoa omatuntoa heidän vuokseen. Ei ole kaikki ikävää sakkia. Käytetään nyt sekasortoa ja yöstyksiä hyödyksemme. Ja saimme uuden hienon paikan. Jos vain löytäisimme tallien vanhat omistuspaperit, ne olisivat jatkuttamaan kuuluvat meille. Joo, varmaan, joo. Meillä nyt ovat hoitaneet näitä maita ja sukupolvien ajan, mutta maat kuuluvat alun perin Puron suvulle. Vanha Jasper Puro tarjosi maita minulle häälahjana, kun menin naimisiin hänen tyttärensä Katriinan kanssa. Meidän oli tarkoitus viettää täällä ihana loppuelämä, mutta puhutaanko vielä omistuspapereista? Ne eivät varmasti ole minun kotona, niin etsin niitä jopa sänkyni alta. Hei, kenties ne ovat rouva Hovalla. Hän on minun kirjanpitäjäni ja asuu pienessä talossa tallien ulkopuolella rannan tuntumassa. Voisiko etsistää hänen vuokseen pysymään asioista? Minä jotain etsitöä täällä. Ei meidän heemu, missä on tunteita äijä ei ole kirjanpitäjä. Hei, nyt sopivasti teille istuttavan ulos, niin vain käytetään miksi vierailulle. Eikö Tuomas vielä näytteensä omistuspapereita ja luuleekohan, että olet minulla, koska vähän kirjanpitäjä sinut tavattomasti entää. En ole kirjanpitäjä, olen vain häntä pari kertaa laskutoimitusta kanssa. Ystäväni on suorastaan muuntomaisen hyvä heijastonhoitoa, mutta liikeasioiden kanssa hän ei kyllä pärjää. Pelkäänpä, että Tuomaksella ei ole mitään muuta todistetta näiden omistajien Jasperin lupaus siitä, että maat annetaan häälahjaksi. Valitettavasti katetaan koolisynnytykseen ennen kuin Jasper ehtii ottaa paperit voimaan. Surunnoutuna Jasper suuti Tuomasta elämästä, eikä hän ole saanut kokonut päivittäin. Hän ei ole edes nähnyt lasten kanssa. Täällä ja heille pitänyt sallittaa. Hän ei ole edes nähnyt lapsen lastaan. On varmaan sinun ihan selvää, ettei mistään maapapereista tai näiden omistussuhteista ole sen jälkeen puhuttu. Niinpä Tuomas ei vain voi löytää virallisia asiakirjoja. Jee. Mitä meidän? Voi vittu helvetti, opii lukemaan. Joo, voi. Mitä oikein aiot yrittää? Harkitsetko kenties sen vanhan jäädävän taustaluun? Tiedätkö, sinä voisit hyvinkin olla riittävän reipas, että saisit Jasperin pitämään parille antamansa lupauksensa ja pelastamaan tallet. Jasper muutti asumaan turkistilalle aika kauas Morandista, mutta hänellä on alastolapina ilmainen. Ratsasta ikään kohti pintalinnoitusta niin vedät kyllä Jasperilla on. Jos on myöt, hän on siellä. Ei. Menemme siis sinne sitten. Hän onkin pitkäs pidäshevosen.
Kuka olet ja mitä olet vailla? Vai uhkaa moraalitalle ja purkutuomio. Haluat se apua? Unohda koko juttu, se ei kuulu minulle. Vähän niinku, kyllä se taitaa kuulua sulle valitettavasti. Tuomas Morantai, tyttäreni vain hänen maidensa vuoksi. Hän ei sure Katrinan kuolemaa yhtä kovasti kuin minä, kun hän hääräilee tallilla poikansa kanssa. Annoin heidän asua maillani 20 vuoden ajan tyttäreni muiston vuoksi, mutta hyvän tekeväisyys loppuu nyt. GD pitäköön maat hyvänään, ja hänen poikansa voivat lähteä etsimään onnelta. Häivynyt maaktoiseksi. Markoisi. Asia on loppuun käsitelty. Etkö näe, että minulla riittää täällä raatamista? Oto ei puhdistu itsekseen. Voisiko kertoa kenties lisää tyttärestäsi pitää, eikä köykäytön ajankaan sinua tiehensä. Katrina työskenteli Vansenin ladossa, kun hän oli sinun ikäisesi. Olisihan se kai mukavaa, jos hieman auttelisi, ja siitä tulisivat vanhat hyvät ajat mieleen. Ottaisiko minua siistimään? Nämä eivät mulle roskilla. Vallan huopo hääkuva ja isälle kirjoitettu kirja. Tämä oli varmaan Katrinan laatikko. No niin, nyt se tulee vittuilemaan mulle. Miksi oikein tungit Katrinan tavaroita? Ensin tarjot apuasi ja nyt särkit sydämeni uudelleen. Olisi pitänyt ymmärtää olla luottamatta vieraisi. Vittu mä koitin vaan siivota vitun siitä ja... Tuo kirja on osoitettu minulle. Annahan se tänne. Meillä on huopea valokuvaa, en minä niistä piittaa pienä vaikka Juusolle. Pus siitä. Kyllä ne on vittu heikko. Nähdään. Hei Monider, olen aivan hermo. Purkutraktorit tulevat hyväämään paikkoja huomenna. Ihan uskomatonta. Tekis mieli retkiä hiukset päästä. Juttelin juuri Marian kanssa siitä, että he voisivat pitää siirtää johonkin turvalliseen paikkaan. Sinä et varmaankaan löytänyt niitä omistusta. Onko sinulla jotakin, joka kuuluu jädilläni? En taida ihan ymmärtää. Vauvan huopako ja se siis oli laatikossa Jasperin ladossa. Ei. Siis tapaisitko isoisän? Joo. Ei. Luuleeko Jasper, että isäni meni naimisiin äitini kanssa vain saadakseen tallien rakentamista varten? Se on ihan pötyä. Oli äidin idea. Kun olin riittävän varma... Vittu opii puhumaan. Kun olin riittävän vanha, isäni näytti minulle kirjeet, joita he kirjoittivat toisilleen. Äiti kirjoitti usein haaveissaan perustaa Jorvikin ralli, jossa eri maista saapuvat nuoret ratsastajat voisivat solmia tunnesiteitä hevosiin. Äidin unelmasta tuli isän unelma, joka hän välitti edelleen minulle. Ja Morandin talleille saapua tyttö ylläpitää äidin unelmaa. Jos Jasper tietäisi tästä, hän ei taatusti antaisi äidin unelman tuhoutua. Veisikö minut Jasperin luotirina? Voimme näyttää hänelle vanhempieni kirjeet. Oho. Äijä pitää nopeasti, jos pitää älä. Palasittu jälleen. Luulin tehneeni mielipiteeni varsin selväksi. Toit näköjään lapsenikin sääliäkö. Hän näyttää tismalle vanhemmilta ja mitä papereita sinä oikein heiluttelet minäni edessä. Niitä rakkauskirjeitä. Tuohan on Katriinan käsialaa. Niinpä taitaa olla. Luettuani nämä kirjeet tyttäreni haavista tajun, että olen ollut tyhmän ylpeä törppä.
Siivoaksi minuutin lapseni ja lapsenlapseni, mutta en anna sen tuhota vielä talleakin. Et ole menettänyt minua, isänsä. Minä. Kiitos, poika. No niin, omistuspaperit on annettava Tuomakselle ennen kuin se verenimi kääntyi korvaa tyttären Ulelman asunnoille. Kun näyttelijän lahjat mulla kyllä aiheelle. Laitoin asiakirjasäilyyn nostia aikoja sitten, ja sitten tietysti haukisin arkun maahan, mutta minne hinskattiin mahtoin kaivata se puhjaa. Muistan sen evään, että paikka oli lähellä vanhaa majakkaa, otettaisiin Lapiomäkisen paikkaa. Järkistön karttauspaikat, jonne saatoin haudita yksitystä. Muistitko jotain vanhuksista ja heidän huonosta muistuttaa, että varmastikaan tarkoittaa minua? Juu. Niin, nyt on kaiken vuoroja. Toisaalta saiko olla? Hoitusi. No, itse voi vissiin katsella. No, lisää. Sitten oli. Tuo taitaa. Kyllä. Mä olen keski. Katson. Tallien omistuspaperit löysimme. Nyt Tuomas voi todistaa, että mulla on tallit pullat hänelle. Sinä löysit paperit, Irina, jota annettuista kunnian antanut Tuomakselle. Nyt lähtee varmasti siitä tiedosta, että hänen tallinsa ovat turvassa. Juuso, toivottavasti sinä isäsi voitte antaa anteeksi surun sokaisemmalle vanhukselle, joka vain pahensi perheensä tuskaa. Haluaisin hyvittää tekoni, jos vain sallitse. Asumme ihan lähellä, isoisä. Me olisi tosi kiva esitellä sinulle tälleen jonain päivänä. Katsokaa, isä on tulossa. Kusiken. On kans tulossa. Nyt se on hidasta kävelemään, kun eikö mulla vittu niinku ihan lähellä äsken. Juuso, tarvitsen apua hevosten kanssa, teet jo matkalla. Moni varmaan tietääkin urakoitsijoihin liikkään maton, kun älä luota urakoitsijan aikatauluun. Ulkotyöt ovat ilomme, etenkin suruntyöt sellaiset, joita varten saamme varmasti aina etuajassa. Elämä on kerrassaan jaana. Mutta mitä? Sitten tallien omistuksen todistuvat asiakirjat haluaisin saada juttuihin. Hyvä on, nähdään äitimme. Mutta varaan varmasti. Ja askutamme varmasti tästä päivästä. Lisäämme hintaa vielä perumismaksuunkin. Uskomatonta. On näitä salmineet teitä muistutus. Pitää kun seikka siirrellään kalustamme seuraavan paikkaan purkavaa vanhaan kotiin. No, jee. Heikko. No niin, toi paskoo ton. Hän on aivan kamala täystuhoi. Tiesinkin koneiden piti tuhota. Elmerilläänkö johtavat pienellä. Takaisin. Olipa se koettilamus. Kiitos, että autoit pelastaa Morlun tallit, Irina. Mennään nyt hoitamaan hevosia. Voisitko vierailla joskus huononne, Jasper, vai saanko nyt kutsua sinua vaariksi? Ei, siis... Mä nyt voisin lopetella ton videon nyt tähän. Jatketaan tätä. Sitten seuraavassa osassa se tulee joskus. Katsotaan. Mut joo, kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!